Tää mun ohjaajan työ, tää on henkisesti todella antoisaa ja mä haluan antaa siitä myös ihmisille, teille jotain, teille katsojille. Ja se on tärkeä mulle, että te saatte tästä jotain. Lähden yleisesti positiivisesti katsomaan tätä asiaa. Näyttelijät on positiivisesti mukana ja mä olen myös itse positiivisesti mukana tässä hommassa täysin. Se on jämpti. Ei tälleen. Mä haen sitten sellaista suomalaista vihaa ja aggressiota, sitä tuskaa. Hyödynnät sen hengen, sen suomalaisen hengen. Ukko. Niin. Ja sä oot se sikiö. Sä olet sikiö. Ei sitä voi kieltää. Ja sun täytyy olla sä oot se maa-elementti. Sä oot se maanläheisyys itsessään. Se on itseisarvo, se maanläheisyys. Että sä olet, sä tosiaan olet sikiö, etkä ikään, vaan sikiö. Ja se on se fakta. Ja sinä, niin jos sä vittisit noista valoista hakea sellaista valosaa synkkyyttä. Toi ei ole se mitä mä haen, mutta jos sä nyt vaikka saat potkut, että meet vaan tosta, ei tuu mitään palkkoja tai mitään. Ja täältä otetaan yksi kuvakulma tuolta toista kuvakulmaa. Tosta yksi, joku tonne rakenteisiin, sieltä kyllä saa hyvää otosta ja tähtileikkaus, jos vielä saatais tohon. Niin. Se olisi sitten hyvin pitkälle siinä. Ja mä tiedän, että me ollaan kuvattu tätä jo 2 tuntia tänään ja 7 varmaan vielä edessä. Mut mä toivon, että näin jouluaattona me löydettäis sydämestä se joulumieli. Sydämen jouluteen, että tosiaan sä jaksat tehdä yhdessä tämän meidän päivän nyt. Ei se joulupukkikaan välttämättä tule. Että hoidetaan tää nyt. Joo. Porukalla. Vedetään uusiksi nyt. Tässä työssä ei ole pelkästään hyviä puolia, että se nyt on kaikissa töissä. Itseni huomaan joskus, että on ongelmia näiden esimerkiksi näyttelijöiden ja olen huomannut, että koiranäyttelijöiden ohjelma on erityisesti hankala. Ja joskus on ongelmallisia tapauksia, mutta kyllä me nämä tulee, me onnistutaan jotenkin hoitamaan. No hei, tässä olisi nyt kahvia. Joo. Ole hyvä. Mikä? Kuumaa tää kahvi! No mä nyt oletin, kun sä sanoit, että hae sä kahvi. No se on ihan jääkahvi! Ja me paisuu. Tää työ on myös hyvin kahlitseva. Mä itse huomaan, että täytyy aina olla paikalla ja pysyä niissä yhteisissä säännöissä. Että ei voi ihan oma piili mukaan täällä tanssia. Mulla on nytkin tässä uusi tuotos kanssa sielunmaisemaa suomalaisuudesta ja jotenkin siitä tuskasta ja voimasta ja siitä kuinka se saadaan käytettyä se ahdinko ja muutettua se positiiviseksi energiaksi. Saadaan se voima näkymään. Tätä painottaa. No mitä? No ei. No en kai mä sinne voi lähteä nyt aina. No miksei? No olen ottanut. No muutaman siinä oltiin sitten. No ihan se nyt jo. No. Kai mä sitten ajan vähän hiljaa. Mutta hei, nyt on tullut tämmönen pieni homma tässä, mutta ei se mitään haittaa. Elikkä mulla on nyt vaimo viimeisillään tuolla
Turussa ja se täytyisi nyt sitten viedä sille pikkusen minttusuklaa. Ja jos mä pistän tästä tän punaisen noin, niin te hoidatte sitä hommaa loppuun. Se nyt siinä käy. Kyllä mä näen, että kun tää tiimisyöllä hoidetaan, niin homma tulee niinku valmiiksi ja niinku, en mä näe tätä esteellä. Tää on ennemminkin tällainen niinku luova välitulo. Että jos mä näen sitten ensi illassa vaikka. Tää mun produktio, jonka mä oon nyt saanut tässä valmiiksi, tää kertoo elämästä. Siitä jotenkin sitä elämän ja kuoleman yhteydestä ja lopullisuudesta. Että tämä eksistentiaalinen niinku totuus, mikä tässä on se, että se tulee sen kuolema. Se tulee. Sen ei tarvi olla niinku paha. Se voi olla myös kaunista. Tää. Vääntyvät villisti nuo elämäni putket. Tässä on kaikki. Elämän seinä. Elämän sementti kiertoo yhteen elämän tiilet. Jokaisessa halkeaa. Jokainen omalla tavallaan kaunis. Tässä ja nyt. Tässä. Ikuinen. Kuin pankkasade piiskaa, niin myös elämä ja kuolema kohtaa. Ja aina. Kaikkeus on häipyvää. Mikään ei ole onnistunut. Elämä, kuolema, kaikki on loppuma-aika. Elämä on pitkiä, joillakin lyhyempiä. Ikuisuus on käsillä.